Tuurilla, jos pääset rikkaaksi, et ole työtä tehnyt, mutta ollut oikeassa paikassa arvoituksen hetkellä. Se on kohtalo, mutta nyt eletään tätä päivää. Se on köyhyyttä ja käteen vetämistä. Vedä poika kouraan ja sinne ne elämän siemenet viemäriin tai roskiin päätyy. Ne ketkä jätteitä syö saavat siemenesi, eli rotille menee köyhiä runkkaamat siemenet. Jos pääset rikkaaksi, et ole työtä tehnyt, mutta ollut oikeassa paikassa arvoituksen hetkellä. Se on kohtalo, mutta nyt eletään tätä päivää. Se on köyhyyttä ja käteen vetämistä. Vedä poika kouraan ja sinne ne elämän siemenet viemäriin tai roskiin päätyy. Ne ketkä jätteitä syö saavat siemenesi, eli rotille menee köyhiä runkkaamat siemenet.